Huomenta aurinkoisesta Oulusta. Huomenta! Mä käytiin siellä musakaupassa, kun oltiin riittävästi. Terve, terve. Terve. Kahvihakku. Tässä Rovaniemen kohdilla tuas. Meikä käveli tuossa niinku tuolla kävelytiellä, mikä näkyy viime viikon torstaina. Pikkuset tämmöset. Pikkunen sämpylä ennen. Mäkin oletin sieltä niinkin. Tästä tullaan hyvään näköinen. Mitä sanotaan moottorkeleika? Tenkään tossa hienossa. Pääsisikö helle? No me. Se on niinku eri firmaa kuin Burger King on tuolla. Meillä terassi. Tuossa on meidän. Täälläkö ollaan vaan? Terve. Kokille tuota niin. Onko mukava? Mitä on sulla mukana varaapio? Meikäläinen on tässä nyt tässä hotellihuoneessa. Mikä sointu? Joo, eli keikka alkaa tuossa varmaan noin 45 minuutin päästä. Ja tässä pientä tämmöistä näppien lämmittelyä tai jotakin. Kohta tuonne niin sanotusti lauteille. Tämmönen on hieno sointu, tämmönen. Kenny Barron kuulemma soitti. Vai oliko Kenny Barron tämä? Ja sitten tuo Keith Jarrett tämä. Jotenkinhän suossa saisi. Ai iskelmäpaikka. Hyvä. Me raudataan! Voitko sitä ottaa liikaa? Papuja. Huomenta. Joku voisi sanoa, että päivän tuota niin sanottu kohokohta on nytte.
pistetään niin sanotusti päivä käyntiin! Okay, here we have Finnish mountain or hill or Tunturi. We call it Tunturi here because yes. It's not tall enough. Yeah, it's it Lähikuvassa Jakubönne. Lähikuvassa. Väestö on jossakin tuolla enää nyt. Sitä kunnon draama short filmiä, että tippa linssissä. Kaikki. Tehdään seosta semmonen henkilökuva ja laitetaan harmaa filtteri siihen ja sitten sä puhut ja laitetaan siihen jotakin ja siihen puheeseen joku. Kiittilä ei oo tuona kyllä välillä. Uusi vuotta. Kansalaisaloite. Metro. No niin tässä on tämä. Tästä me ajettiin ohi. Tästä ajettiin viikko sitten ohi. Ihan uskomatonta, että ollaan nyt tässä. Joo, niin on. Niin on, me ollaan tehneet. En mä keksi, mä tipun. En millä. Että nyt näyttää hyvältä. Hieno paikka! Täällä on viikä. Käykö Pep Enrique? Okei, okay, ei käy. We are in the zone. In the zone. Lähettiin 6 aamulla viimeksi tänne. Tuossa oli viimeksi roading. Nämä askeleet on tärkeää kuvata. Olemme saapuneet Sonelle! Tuttuja näkyy. Myöhään tultiin soittamaan makkaranperun. Mäggäräberynät. Pitäis katso sinne. Otapa se standi pois siitä, se kitara. Se ei voi. Soundcheck on käsitelty ja tässä on nyt semmonen 5 tuntia tätä oottelua, niin ajattelin vähän käveleksiä tässä nyt ja puhua puhelimessa emännän kanssa. Tässä vielä pari tuntia odotellaan, niin pitää katsoa vähän tuota Lostia tuosta läppäriltä tässä ja mä katson tuota Foundia. Kätin saunassa. Oltiin tässä samaisessa huoneessa yötä Jaskan kanssa 2 vuotta sitten. Lunta on tuossa ikkunassa. Illalla iloinen, aamulla itketään.
Kello on joku 2:30 ja vähän nyt vähän leipää ja sitten mennään nukkumaan Jaakon kanssa vierekkäin. Silleen, että mulla on tuossa sänky ja sitten tuossa vieressä on Jaakon sänky. Ja tässä välissä on muutama metri. Huomenta. Ei se auta kutsuneista makkaraperunat ja kahvit vois otto päivä käynti. Ei teki tehtikö, eikä tehe, eikä tehe, eikä tehe. Huomenta! Laitetaan päivä käynyt. No moro. Tänään taurata. Nuokut tuolta hyökkää. Okei, niin se on siinä henki sitten. Se on kun noita tulla pyörittää, niin se syöpi sähköä ihan. Pitää niitä tuule. Kaikki sähköt ihan luonnonvarojen tuulasta. Siinä, siitä on tuo... Man, I just remember that we are coming to Kemi Ramona right now and we're gonna play a kick-ass show tonight and it's gonna be a banger show. Lapin kumi and we are arriving to the Kemi. The most important place in the whole Kemi. Man, look at those prices. Oh man. That sucks real bad for Kalle right now. Every now and then I get a furry around again. Furry. Terve. Yes, portat. Turn around. Every now and then I get a furry, skirty, skirty, furry. Kosken korva, no mutta ihan ok kokoinen lava, että kun monessa paikassa missä olemme vierailleet menneisyydessä. Pientä Jaakon painia. Miten jäljellä? En osaa laittaa tätä. Hyvältä näytät, Jaakko, nyt kun oot hyvässä valossa siinä. Kamera teknisesti. Niin, ennen. Muuten. Pöytä sitten. Tai joku. Puisto kebab, pizza, Paavo Ilija. Pizza, tai... Haistan jo kebab. Pizza. Kyllä sitä näkyy jo, että se on vähän niinku se meininki. Vähän sanonta kyllä. Pöyhösen kanssa otetaan vähän tässä niinku pientä lepiä. Taas mennään. Mikä tää show on? Pitsä. Oh,
tiedämme uudestimme, että kuulla. Rappuset tosiaan! Aase, mansikka. Tarkoitatko sä hedelmäkin? Joo. Kick was good, but the race was bad. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiinkin. Nyt se kuva. Joo, otetaan. No niin, eli viimeinen pizzapala, se pitää syödä oikein ajatuksella. Katoppa, oli jäänyt tuommoinen pikkuinen juustonpalanen, niin tämäkin, niin kun se juustohan on se juttu, niin... Mä nyt oikein mietin tätä silleen kunnolla. Joo, on se vaan. Kerro vielä vähän tosta sun pizzasta. Eli niin, tässähän on... Jotenkin tässä niin kuin tämä juusto ei ole mitään perusarkijuustoa, vaan että tässä on ihan jotakin kunnon mozzarella varmaan tuolta Ranskasta tuotu ja sitten vähän kebappi, pekoni, aura, juusto. Se on meikä jalapeenokin on tässä ollut, nyt ei enää ole, mutta taitahan tuosta yksi tuommoinen pikku palanen ja oikein ajatuksella syö. Ne on silleen balanssissa. Silleen aika hyvin. Arvosana? No... 4,5/5. En mä tiedä miten tämä voisi olla parempi silleen. No sen olisi pitänyt olla isompi, että puolet olisi jäänyt tuota niin... Vielä illaksi sitten. Eli tää oli liian pieni. Siitä, siksi ei oo 5/5.